Nyt alkaa sit kaikkien aikojen reissu. Ihan ensin me mennään Algecirekseen ja sieltä Marokkoon. Tää on joku vanha rahtilaiva ja tää on nyt jo 3 varttia myöhässä. Se ero nyt huomaa jo, että tavallaan on Marokossa. Pakko tulla hetkeksi. Ai ne tekee vielä rautahommia tää. Pakko tulla hetkeksi ulos. Tuolla oli kyllä sen verran ahdista. On kyllä tosiaan mielenkiintoinen laivareissu alkamassa. Kuten sanottu, nyt melkein tunti myöhässä. Ei näy kapteeni, ei näy kansimiestä, ei ole ketään missään. Tää on oikeastaan ainut äijä, kenen mä oon nähnyt, ketä tää hommia tekee. Ja Suojalasesta päätellen toi on kyllä, no jaa, voisi olla marokkolainen. Täällähän on ollut pikkasen ilmassa tää huumekauppa, että Marokon suunnalta saattaa tulla kaiken näköisiä kontteja tänne Espanjaan ja yleensä just näin päin. Saatan näköjään, ei saakkaan nukkumaan sen, tuossa on vaan rätkähtänyt. Maahantulokortti. Kehitysmaissa näitä löytyy. Tää on mielenkiintoista. Kyllä meidän pitäisi olla kohti jo perillä ja laiva ei ole vielä lähtenytkään. Kyllä nää näköjään manjana meininki jatkuu. Ei, onkohan nähnyt ennen Suomen passia? Marokkolaisethan ei pidä itseään niinkään muslimeina, vaikka muslimiuskonto on täällä tietysti kovinkin valloillaan. Ja sitten meidän suomalaisilla on ajateltu, että ei tänne Marokkoon kannata mennä, kun ei täältä tahdo saada oikein viinaakaan. Ja jaha, siinä on herra Ratatouille jäänyt pimeillä sivukaduilla, verhojen takana ja mustissa maalatuissa autoissa, joka puolella tällaisessa. Ja nyt me huomataan, että tuli palohälytys. Ei ollutkaan, kun se oli rukoiluhetki. Mä luulin, että palohälytys, mutta kyllä tää on niinku uskonnonjoulutus. Mitäs se sanoo? Mä olisin yhden banaanin ostanut ja syönyt, mutta ei täällä ole kauppiastakaan missään. Täällähän voi ostaa kokonaisen kanan ja saa siellä näköjään kukonkin ostaa, jos haluaa. Aikamoista. Toi rupeaa olemaan semmoista räkkäysmeininkiä jo Suomessa, että siihen ei välttämättä kaikki ole valmiita. Kärpäsiä täällä on niin perkeleesti, enkä nyt tarkoita heitä. Päivää täytyy mennä. Kato, siellä on epämääräistä sakkia. Ei mennä sinne. En tiedä mikä oli. Ja täällä jatketaan. Täällä näköjään asuu joku. Terve! Ei vastausta. Tai no miten se olisi suomeksi osannut vastatakaan. Niin tossa kun mä oon hehkuttanut viinan juontiin, niin on hyvä myöskin tietää se, että kun tulette tänne, niin täällä sä et saa juoda viinaa 500 metrin säteellä, siis missään tapauksessa 500 metrin säteellä moskeijoista. Ja näissä maissa on kyllä ihan syytä kunnioittaa kulttuuria ja näitä. Että nämä varsinkin, jos on pirun lämpimät ilmat, niin nämä kiehattaa sitten aivan saatanasti. Ja nyt on jo haju niin jäätävä, mennään katsoa mikä meininki. Täällä on sitten kalaa, mutta muistakaa kun tuut tänne tämän paskahajun lisäksi, niin älkää liukastuko. Teillä on nimittäin vaatteet 100% varmuudella. No sitten on Kemikaali Ali. Hänet tunnetaan siis Kemikaali Alina. Häneltä sä saat kaikki mahdolliset pesuaineet. Nyt tulee sitten kokonaiset porsaat osasto. Ja ne on sitten tän näköisiä. Mennään tänne. Täällä tuoksuu niin järkyttävältä, että kannattaa käydä katsomassa. Hyi helvetti, että mikä meininki. Kärpäset lentää ja muuta, mutta pasareissa juossut ja kuunnellut sitä suomi-shittiä. Osta hyvää hintaa, Suomi poika, haista vittu, kaikki tämmöiset. Niin. Ai että mitkä tuoksut. Tässä on nyt ensin kanatahin, 4 euroa. Spicy soossi, mikä kieltämättä näyttää vähän ketsupilta, mutta ei kuulemma sitä ole. Se on harissaa, mutta ei harissaa. Sitten on tämmönen liemi, joka laitetaan sitten tän päälle. Tää on chicken ja kuskus, eli tuttavaisen kanakuskus. Erinomaista. Kerta kaikkiaan kauhotaan vähän. Tässä on näköjään, tässä kastikkeessa on sipuli joukossa ja näyttäisi olevan vähän pippuriakin. Katsotaan. Nyt mä pyysin tosiaan, että laita paukkuja ja valkosipuli paukkuja tähän ruokaan. Ja kokki todella on nyt ymmärtänyt, mitä tarkoitetaan. Marokkolainen ruokahan käsite erittäin hyvä. Testataan vielä toi tosta. Eli siinä on myöskin kanan rintapala. Kanojakin nähtiin vähän, miten ne roikkuu siellä kauppahallissa. Sitten siinä näyttäisi olevan oliivi. Erinomaista. Kerta kaikkiaan erinomaista ja saatanan kuuma. Tässä muuten
huomaatte varmaan toi moi kapitaine, sellainen kapitään. Se tarkoittaa, eli morjes kapteeni. Täällä tämä kielihomma menee niin, että Marokossa puhutaan paljon ranskaa. Jos sä osaat ranskaa, sä pärjäät täällä aika hyvin ja sitten täällä on näitä omia heimokieliä. Mutta sitten on semmoinen kuin berberin kieli. Meidän Suomessahan berberi tarkoittaa aivan oikein just sitä, niin ei jotenkin osaa niin kuin vakavalla naamalla katsoa, että mitä se berberin kieli voisi sit olla. Mä oon yrittänyt kuunnella, että puhuuko joku berberin kieltä, mutta ei nää puhu. Voi hyvä tavaton. Puhutaanpa hetki mintusta. Tässä on nyt ehkä legendaarisin ja ikonisin marokkolainen juttu, eli minttutee. Ja tässäkin on vähän semmoista turkkilaista mukana, että se tarjoaa tämmöisessä lasissa. Ja tämä lasi on niin jumalattoman kuuma, että se tekee juomisesta kanssa semmoisen oman pikku homman. Tätä on paljon hehkutettu. Mun mielestä tämä on mauton. Tämä tuoksuu tosi hyvältä, mauton tämä on. Mutta mä en pelkästään tullutkaan tämän teen takia tai näiden croissanttien. Siinä on muuten 2 euron croissanttiannos. Mun mielestä siinä on reippaasti koko ajan näköä. Vaan mä tulin tänne sen takia, että me ollaan nyt legendaarisessa Café de Paris Tangerissa ja keskustelin myönnä, että oli pieni kielimuuri tuossa välissä, mutta keskustelin tuossa myyjän kanssa tai tarjoilijan kanssa ja hän tosiaan sanoi, että tämä on legendaarisin maailman ainut Café de Paris ja mä sanoin, että kyllä näitä Monacossakin yksi on, että se voi olla jopa vähän kuuluisampi kuin tämä Tangeri-versio, niin hän oli ihan monttookin, että ei voi olla tosi, että hän menee googlettamaan. Mutta joka tapauksessa, kun tulette Marokkoon, maistakaa nyt ilman muuta tätä minttuteetä. Kebab-sipsejä. Sano joku mesta, missä sä oot nähnyt tällaisen, niin minä tulen sinne käymään. En ole koskaan maistanut. Mun meni yö vähän heikosti. Kiitoksia ne kebab-sipsit ja telkkarista tullut marokkolainen kauhuelokuva. Marokkolainen aamupala on jo tavallaan käsite. Se on käsite sellainen, että sä et käsitä, mitä sä voisit sieltä ottaa. Mä löysin punaista makkaraa, mikä näyttää mielenkiintoiselta, kurkkua. Ja sitten oliiveja. Ne tykkää mutustella noita oliiveja, missä on kiviä aamulla. Ja sitten on tietenkin vuohenjuustoa, eli kutujuustoa, muffinsi sekä mandariini. En ole muuten näin pientä ja huonokuntoista mandariinia sit nähnyt pitkään aikaa. Joo, How much? Train 1000 dinar. 1000 dirham. Ja dirham, ja tossa oli järkyttävä vääntö taksikuskin kanssa. Täytyy kyllä sanoa, että mut on tähän mennessä yllättänyt tää Marokos ilman muuta tämän kaiken siisteys ja sitten niin kuin toimivuus ja ei ole kauheasti ruuhkia. Tällähän tietysti yleisin tapa on kuolla noissa kaiken maailman autoruuhkissa. Autoja menee kuulemma jossain, mutta ei tää sen kummempaa. Täällä kannattaa ilman muuta ottaa toi ykkösluokka, koska kakkosluokassa kulkee eläimet ja se on ihan kirjaimellisesti näin. Se ei ole ihan samainen turreluokka kuin esimerkiksi lentokoneessa, vaan siellä on pässejä, kanoja ja kukkoja ja vuohia ja joku on nähnyt siellä kuulemma pienen kirahvin pennunkin. Nyt on meinaa ykkösvaunussa meininkiä. Viimeisen päällä hienot oikein nojatuolit vois sanoa ja pöydät ja kaikki siis ihan älyttömän hieno juna. 27 euroa, niin ei todellakaan ole paha. Mä vähän pelkäsin, kuulutettiin, että joku juna oli törmännyt Akadirissa kameliin, mutta se ei vaikuttanut näköjään tän lähtöaikaan. Tää lähtee ihan ajallaan. Liput. Suosittelen lämpimästi. Hello, nice to meet you. Hello. Yeah, I'm Jetro. This our group. Yes, that's me. Eli mulla on 2 yhden hinnan kuskia. Nämä onkin melkoiset veijarit. Nämä keskenään vääntää ja kääntää. Ja oli aikamoinen show saada toi auto tuolta parkkipaikasta, mutta annetaan siitäkin taas propsit. Paljon paremmassa kunnossa auto-P-hallit kuin esimerkiksi nyt vaikka Espanjassa eikä Suomessakaan kauheasti keumusta on. Mutta nämä veijarit on tosiaan matkaoppaana ja mulla on ollut pitkäaikainen haave ensinnäkin, että jos mä pääsen Marokkoon, niin mun täytyy nähdä se salainen puutarha, mikä on tosi salainen. Niin mä sanoin veijareille, ne ajaa muuten koko ajan vilkkuu oikealle päälle. Niin mä sanoin, että viekää mun nyt saman tien sinne salaiseen puutarhaan. ei saatana, ei pysty lopettaa nauramista. Nyt selvisi, että minkä takia näitä on 2, niin toinen osaa puhua ja toinen ajaa, mikä on loogisesti aika ymmärrettävää. Ja mä tosiaan sanoin, että vies mut katsomaan sitä salaista puutarhaa ja
toi sanoi, että mikä ihmeen salainen puutarha. Mä sanoin, no joka puolella Googlessa on salainen puutarha. Sä sanoit, ei se mikään saatana salainen puutarha, kun hänkin sen paikan tietää. Mikä sekin on loogista. Se on nyt tuolla ja totta kai kiinni. Mutta samalla me päästään ihailemaan tätä ympäristöä sen verran, että tossa on kuninkaan linna. Tiesitkö sä, että Marokossa on ylipäätään kuningas? Mä en nimittäin tiennyt. Ja tässä oikea puolella on siis hänen salainen puutarhansa. Mua olisi vaan kiinnostanut 2-3 kukkaa katsoa sieltä. Ai että en mä saa nauruun millään poikki. Toi Tiuhti ja Viuhti on kyllä raju pariskunta. Niin, täällä on Hassanin patsas ja Hassanhan on tosi merkittävä henkilö näille Marokon historiassa. Mä yritin kysyä tuolta toiselta, siis tuolta, ei kuskilta, vaan tuolta ketään puhuu, että mikä se Hassan oli, niin se näytti, että ei hänellä ole kyllä käryäkään. Edelleen yllättää tämä kaiken helppous ja puhtaus. Ei ole roskaa missään. Liikenne sujuu tosi hyvin ollakseen näin iso paikka. Ja sitten täällä tätä nähtävää riittää vaikka kuinka paljon. Marokkohan tunnetaan tietysti kaikenlaisista matoista. On lentävää mattoa ja taikamattoa ja vaikka mikä matto. Niin tässä on nyt sitten Rabatin Medina eli vanha kaupunki eli Krääsätori på finska. Tosi helposti eksyy. Jos mietitte, että minkä takia mulla on tää kiulu kädessäni, monesti laitetaan ostohousut jalkaan, niin mulla on ostohattu. Mä oon ihan varma, että antaa vähän prospektia siihen, kun lähdetään tinkaamaan kunnolla matosta. Että joo, että se kaveri saattaakin olla paikallinen, vaikka se puhuu marokkoa, niin voisi saada maton vähän halvemmalla. Mä olen kävellyt pari kertaa Rabatin ympäri ja kerran tämä Medinankin. Ei täällä ole missään mattoja, paitsi nyt näköjään löytyisi. Mä soitin tuon meidän oppaallekin, että missä niitä mattoja. Se sanoi, että ei hän tiedä, että hänellä on lattialämmitys, mutta täällä niitä nyt on jonkun näköisiä ja värisiä ja vaikka minkälaisia. This is quite nice, yes. But I think this is a little bit nicer. Yes, red one. How much is this one? Only 450. Allah valla. Dirham. No, 450 is too much. Too much. Too much. 430. 100. Dollar. Dirhams. Dirhams, yes. I think 100 is good price. What do you say? 100, yeah, for me, only for me, because I'm a friend. Yeah. Because this one is good quality. It's not Yeah, I know. It's quite good. Yeah, and it's beautiful. But 430 is and handmade, not China. no China. Then 150. No China 150. Yeah, no China 150. China 100, non-China. Mä oon henkisesti aivan loppu. Mulla on jalat polttaa. 120. Okay, let's make a 200 and that's that. That's small. I don't need small. I'm big. What's the last price? It's good price. Give me 400. Good price. Okay, let's make a deal. Niin kuin huomaatte, ei ihan onnistunut tämä tinkaus, mutta sain nyt jotain pois. Ja tärkeää on, että sai tuon maton, koska mattojen hinnat ne jatkaa nousua vaan Espanjassa. Niin 400 eli aika tarkkaan 40 €. Thank you so much. Ja sinne lähti rahat ja matto. Saa nähdä kumpi tulee takaisin vai tuleeko mikä. Eikä tästä mun satanaan kaupantekohatustakaan ole mitään hyötyä. Mutta näin se menee. Thank you so much. Gracias. Gracias. Nyt saadaan matto. Thank you. Nyt saadaan mattoa. Huhhuh. No joo, tää ei nyt mennyt siinä mielessä putke. Nyt on matto millä mällätä. Enää oteta muuta kuin kaffet, kun on kuumakin. Muuta kuin kahvit ja lähdetään kohti Casablancaa. Häh? واش كيسقيو الجدران هذيك الماء مزيان وحاجه الحماها فهمتي؟ ممكن قديمه ديال الوقت. واخا قديم ماشي تما قارن شحال هذا الماء يقراو كاين معالجه المياه هذه. الضروات كاينه كاين. Niin, olipa mielenkiintoinen ja elämyksellinen matka Rabatista tänne Casablancaan. Matka sinänsä ei kestänyt kuin hiukan reilu tunni, ei ollut mitään ruuhkaa ja muuta, mutta Pilli ja Pulla eli tulkki ja kuski, niin ne väänsi kyllä kättä ja Jaakobi paini koko reissu. Mä en oikein tiedä mistä ne naljaili, mutta mä sain jonkunnäköisen ymmärryksen, että tämä opas olisi halunnut ajaa. Ja sitten taas tämän kuskin pointit on, että kun opas sulle on ajokortti, etkä se osaa ajaa. Ja sitten taas opas sanoisi, että hän haluaa silti ajaa. Ja sitten taas tämä kuskilla oli ollut tosi rankkaa
viime yö takana. Jotenkin näin se meni. Muutamia huomioita tien päältä. 1,30 € maksaa aika tarkkaa bensalitraa täällä Marokossa. Tie Rabatista tänne on aivan uskomattoman hyvä. Yksi tie tulli, mutta kuskia jo siitä ohi, se sanoi, että ei meillä ole aikaa jäädä semmoisia tulleja kyselemään. Nyt mennään Boutiqueen hotelliin ja näytetään teille, miten täällä Marokossa oikein asutaan. Olisiko marokkolainen nainen sitten se on varmaan pienempi kuin espanjainen. Katsotaan, juu, kyllä siihen mun polvet ei enää sitä anna periksi. Ja huomatkaa myös vessanpyntty. Se ei jatku, vaan se on jätetty aikasnadiksi. Niin sitten alkoi kiinnostamaan passi, mutta ei ollut tietysti sitä mukaan. Mutta henkilökortti, kyllähän se täällä Marokossa suomalainen henkilökortti käy. Dirham, ja siinä olisi 20. Sitten heillä on tommonen 100 seteli, älkää muuten kysyä, onpa saman näköistä, toi on ehkä otettu pari vuotta, eikö toi vähän fressimpi, se on otettu varmaan pari vuotta ennen. Sitten on 200, eli tää on nyt sitten pyöreästi 20 €. Ja tuolla on vielä 50, on narsistinen äijä kuin joka paikassa sama kuva. Perseestä, että nämä teki meille, sanon paasti ajelee täällä aivan miten sattuu, muutenkin toi liikenne, niin jostain mä luin Googlesta tai mistä ihmeestä mä lukee, että jos haluaa äkkiä itseltään hengen pois, niin sit kävelee tää vaan kadun yli. Mä vitu leija. Joo, niin piti sanoa, että kato, siinä on kauhean kokoinen kukko. Täällähän käytetään pyyhkimiseen, toisin kuin esimerkiksi Intiassa, vessapaperia, mutta älä koskaan heitä sitä vessapaperia kakitson jälkeen siihen pyttyyn. Siinä saattaa käydä niin, että on pytty tukessa. Ja toisaalta tämä pyyhkiminen on muutenkin erikoinen homma, että jos sä astut koiranpaskan päälle, niin kumpaa sä teet? Pyyhit sen vai peset sen? Aivan. Ootko koskaan pistänyt narta kainaloon? Jos et, niin täällä se on mahdollista. 79 senttiä on annettu Akselle hintaa. Se ei ole paha. Non-stop fresh, eli ei ole koskaan fresh, silloin se ymmärtää ton hinnankin. Yksi merkki kuulemma hyvästä ruokapaikasta täällä on, että on kuninkaan kuva ravintolaan seinässä. Ja tässä on tietysti niin, että jokaisen ravintolan seinässä on kuninkaan kuva. Saa nähdä, ymmärsikö minä tehdä tilauksia, saa nähdä, ymmärsikö tarjoilija siitä nimittäin. Hän sanoisi joka asiaan yes. Ja sitten hän katosi tonne. Se tuli tuolta ja tonne se meni. Ai että, no täällä näitä kutsutaan drinkeiksi, mutta Suomessa smoothieiksi. Maistetaanpa pieni tämmönen alkusetti. Tää Harissa siis, tämähän on jonkunnäköinen, no ketsuppipohjainen kastike ja tuoksu on ketsuppinen. Se ei maistu lainkaan tuliset, mitä voisi ehkä kuvitella. Sitten oliivi. Nää on jumalattoman hyvin. Espanjassa ja Kreikassa väitetään, että siellä on maailman parhaimmat oliivit, mutta kyllä mä joudun sijoittamaan ainakin nämä oliivit niin kärkikahinoihin ilman muuta. Siihen pieni smoothie päälle. Nättiä. Nyt tuli alkupalat. Ai että, näyttää hyvältä. Siinä on ainakin punajuurta, humusta, jonkunnäköistä pinaattia, missä on oliivit sekaisin. Tosta ei sitten ota kukaan selvää, niin kuin ei ota tästäkään. Ne voi. Mikähän täällä pussissa mahtaa heilua? Mä oon nimittäin tuonut tän, no okei, en sentään ihan Suomesta saakka, vaan Rabatista asti. Ja kun mä tykkään kauhean tulisesta ruoasta, niin täällä niitä nyt sitten on. Eli nämä ovat Asepiper Rabatin torilta ja suoraa chiliä, täyttää huutoa. Jotkut näistä on jumalattoman tulisia ja jotkut on kesyjä. Nyt lähdetään testaamaan. Mä oon nimittäin, mun on tehnyt, Turkissa näitä vedetään joka paikassa ja mun on tehnyt niin jumalattomasti näitä mieli, että aivan sama, haukkukaa vaan, että nyt se toi Rabatin torilta omat ruoat, mutta niin toinkin, ei haittaa mitään. Tosta. Ja tänne, ja oli pommi. Jumaliste on tulinen. Ai. Tai oli pommi. Heti tuli pommi. Ei, se oikein haisee tänne saakka. Joo. Onko sä varma, että nää niitä asiapapereita? Tää on varmaan asipaperi. Saatanallinen polte. Oho. Oho.
Onko se maistuksi samalta kuin asipaikka? Maistus on yhtään. On. Täydellinen tulisuus. Mikä tommonen on? Tää on minichurro. What the fuck? Tuntuu jotakin oudolta työntää tommonen minichurro tähän chilin polttamaan suuhun. Todella ihanaa. Nyt testataan alkuruuat. Kuvaajalla ravut ja kattokas muuten ensin kuinka reippain me oltiin. Kaikki meni, täytyy sanoa, että tää oli jotain maksaa erinomaista, pinaattia hyvää, hummus huippu, punajuuri, no se on joulupöydästä tuttu punajuuri, ihan kiva. Sitten oli joku lämmin setti, mihin me ei koskaan saatu yhteyttä, mikä se on. Ja pääruuaksi mä tilasin sitten halma. Ja siinä on näköjään näin pienet kananmunat. Ja se mikä tässä on jännää, niin tässä on tää ydinluu jätetty tuohon keskeen koristamaan tätä annosta. Muuten tää oli siis joku naudan niska. Ja noi on siis ne kananmunat. Sitten täällä on jännänä juttuna niin pähkinät. Joo, pähkinä. Maistetaanpas tätä itse pääasiaa eli lihaa. On ainakin mureeta ja kuumaa. Kokista menee. Thank you. On oikein hyvä. Miten soossi? Soossi ehkä olisi kaivannut ehkä. Mennään niin marokkolaista. On. Tästä ei marokkolaisemmaksi enää mene, mutta olisiko tässä ollut kiva joku riisi? Nyt kun jyystää pelkän lihaa, niin sitä jää kääpiökanan muna. Hyvin harvinainen, eksottinen ja erittäin hyvä. Tän näköistä ruokaa täällä Marokossa nautitaan ja täytyy sanoa kyllä, että en totisesti ole pettynyt. Hyvää makusta. Thank you. Siinä teille vähän mallia, miten teetä kuuluu kaataa. Se kaadetaan korkealta ja saatanan kova. Jälkiruuaksi mä otin jännän. Onpa muuten erinomainen tee. Näihin kuvia ja tunnelmiin huomioon päivä uusi ja ensi viikon 6. Tässä olisi taas marokkolainen aamupala, ja kuten me huomataan, niin marokkolainen aamupala on hyvin pelkistetty. Se on pelkistetty jopa niin, ettei siinä ole kerta kaikkiaan mitään. Munakas oli, se oli kyllä kiva, että tuolla oli nyt kokki saatu, vilkutteikin siellä, kokki saatu hereille sen verran, että saatiin munakas. Tää on ihan eri luokkaa kuin se purkki, millä me tultiin tänne. Ja täytyy kyllä kunnia sille, kenelle se kuuluu, niin täytyy kyllä sanoa, että on nämä vähän mahtavasti hoitanut tämä Marokos kaikki tämän liikenteen ja kuljetuksen. Junat on sekunnille ajalla, lautat on sekunnille ajalla, kaikki on siistiä. Meininkin mun ainakin muuttuu niin kuin koko käsitys Marokosta ihan täysin. Se 110 € on todella pieni hinta siitä, että mitä kaikkea sai kokea tällä reissulla. Mä suosittelen lämpimästi kaikille Marokkoa. Tulkaa ihmeessä käymään, unohtakaa kaikki pelot, minkäännäköisiä meininkiä ei ole. Vinettoa saa, jos sitä haluaa ja etsivä löytää. Ihmeessä tulkaa käymään ja